Mä kävin tänään vähän shoppailemassa ja kävin Ikeassa ostaa hyllyn tonne. Se on vielä tuossa paketissa. Mutta samalla mä kävin sitten tois Arasissa ja mä ostin näitä pusseja. Mä ostin kaikki mitä siellä oli, eli kaksi. Joo, eli tosiaan siellä oli vaan kaksi pussia jäljellä näitä. Ja pidemmittä puheitta, niin täältä ensimmäisestä tulee tämä. Ja täältä toisesta putkahtaa tämä. Nää tuli siis noista mun yllätyspusseistani. Ja sit mä ostin myös yhden paketin, mutta mä teen tästä erikseen videon.